Tervetuloa Kerabitin Raksa-ruutuun. Tässä jaksossa tutustutaan Kerabit Nature bitumikatteeseen ja laitetaan katot kuntoon ekologisesti. Kerabit Nature näyttää bitumilta, eli ei ehkä hirveästi herätä mitään intohimoja, mutta tsekataan vähän tarkemmin. Tärkeintä tässä onkin se, mikä ei näy, nimittäin hiilijalanjälki, se kun on niin pieni. Kerabit Naturen valmistamisen hiilidioksidipäästöt ovat nimittäin noin 40% pienemmät kuin kansallisen päästötietokannan CO2-datan mukaan laskettu vertailuarvo. Se on aika iso pudotus, varsinkin kun muistaa, että vesikatteen hiilipäästöt muodostavat jopa 25% rakennuksessa käytettyjen materiaalien päästöistä. Tähän väliin voisi huomauttaa, että Kerabitin normibitumituotteetkin suoriutuvat varsin hyvin. Niiden päästöt ovat noin 25% CO2-data-vertailuarvoa pienemmät. Mutta mennään takaisin Kerabit Natureen, ettei homma karkaa aivan lapasesta. Naturea on käytetty muun muassa jokin aika sitten runsaasti huomiota herättäneessä Pyörretalossa. Ekologisuus ja kierrätys olivat nimittäin avainsanoja Pyörretalon suunnittelussa ja toteutuksessa. Talon vesikate on tarkkaan ottaen Kerabit Nature Lesnox. Tämä tarkoittaa sitä, että vähähiilisessä Naturessa on myös Lesnox-sirote, joka onkin melkoinen ihmeaine. Se hajottaa liikenteen ja teollisuuden tuottamia ihmisille ja luonnolle haitallisia typen oksideja. Siis katto, joka puhdistaa ilmaa. No kyllä! Ekologiset syyt painoivat puntarissa myös, kun laulaja Jontte Valosaari valitsi hirsitorppansa katolle Naturen. Jonttehan on meidän Nummelan miehiä. Talossa on pyritty kaikkiaan käyttämään mahdollisimman pitkälti luonnollisia materiaaleja. Nythän joku voisi sanoa, että kyllähän se pientaloissa menee, kun pinta-alaa on niin vähän, mutta ei. Nature on omiaan myös järeimmissä kohteissa. Esimerkiksi purjeveneitä valmistavan Baltic Yachtsin uusimman tuotantohallin katolla on Naturea 4000 neliötä, eli aika paljon. Myös vantaalaisen kauppakeskus Myyrmannin katolle on vedetty Kerabit Naturea peräti 16 000 neliötä. Olipa kohde iso tai pieni, asentaminen sujuu aina yhtä näppärästi ja veden eristävyys ja muut ominaisuudet ovat yhtä nohevat kuin niin sanotuilla normituotteilla. Kerabit Naturen vähähiilisyys on muuten saatu aikaan korvaamalla osa perinteisestä raaka-aineesta uusiutuvilla ja kierrätetyillä raaka-aineilla. Ja kun Nature joskus hamassa tulevaisuudessa tulee tiensä päähän, se menee taas uudestaan kierrätykseen, ehkäpä uudeksi Natureksi. Mene ja tiedä. Käyttäkää hyvät ihmiset Naturea. Se on valinta vähähiilisemmän rakentamisen puolesta. Se on kuulkaa tällä erää tässä. Nähdään taas Raksa-ruudussa. Mun pitää lähteä nyt hoitaa yksi bitumikeikka.